kerran, kun Raine, te olette Raumalla rakentanut tämmöisiä alumiinikuljetus- ja yhteysveneitä. Mistä te olette tällaisia ratkaisuja lähtenyt? No se oli puolittain vahinko, että me tarjottiin Helsingin pelastuslaitokselta tämmöistä isoa alumiinistyövenettä ja me lähdettiin sitten, että täytyy ruveta harjoittelemaan vähän alumiinityötä tai hakemaan sitä, mitä on ollut, mikä on ollut kadoksissa, niin takaisin. Sitten me tapasin vanhan kaverin, joka oli tehnyt tuommoisen pienen alpuvene-tyyppisen veneen ja sanoi, että sitä voisi tehdä. Hän on tehnyt yhden ja vuokrannut ja ihmiset on pitänyt siinä, mutta hänellä ei ole mahdollisuuksia sitä tehdä. Ja, no, mä sanoin, no mikä ettei, me ruvetaan tekemään ja sitten lähdettiin hakemaan VTT:ltä CE-kilpiä ja näitä systeemejä. Ja, siitä se lähti. Pienempi alpo on jo ollut vesillä, mutta tässä taustalla oleva isompi alpo on ihan uutukainen. Se on uutukainen. Se ruoka haluaa kasvaa syödessä ja tämä on nyt semmoinen, joka on suunnattu vähän tuonne ulkosaaristoon. Ja sit, jos joku haluaa yksityinen ihminen huvikäyttöä, tuohon kannella mahtuu mitään, puutarhakalusteet, mitä ikinä haluaa. Ja se on tietoisesti pidettykin vielä vapaana, että siihen mahtuu jotain, että asiakkaat saa ihan itse päättää. Ne ei ole yksinomaan ammattikäyttöön, vaan näitä on ajateltu, että ne olisi ihan yksityishenkilöiden normaalissa mökkiä veneilykäytössä. Kyllä, ilman muuta. Tämä suunnittelusta on lähdetty siitä, että tämä voidaan myös hyväksyttää työveneet. Rakenteet on sen suunniteltu sillä tavalla, mutta tämä ensimmäinen vene on tehty ihan vaan itselle näyttely ja kokeiluveneeksi ja odotellaan innolla vaan, että jäät lähtee päästään ajamaan. Alumiini on kevyt rakenteinen metallivene. Te ette kuitenkaan säästellyt ikään kuin painossa vaan? Ei. Kyllä joka pienemmässä alpossa niin on pari milliä paksummat aineet, mitä niin kuin säännöt vaatii. Se samaten tässä. Et siinä on myös sekin syy, että paksumpaa alumiini on helpompi hitsata, ei tule muodon muutoksi niin paljon. Ja onhan se sitten jämäkämpi. Jos katsoo isoa alpoa, niin sen kansi on täysin suora ja se on aika saavutus, kun kysymys alumiinista. Pienempi alpo maksaa parikin tuhatta. Ne ei ole messuväki. Miten ne on ottanut vastaan nämä hinnat? Ne on pitänyt hinta edullisen. Ne on pitänyt edullisen, että mun mielestä se on edullinen hinta. Katsoo videoa, niin alpo tuntuu liikkuva koko lujatella pienemmällä pääsee. Joo, 50 hevosvoiman koneella niin saavutetaan 17 solmun nopeus ja se menee ihan kevyesti. Se on jo sellainen riittävä matkailunopeus moneen tarkoitukseen. On, ehdottomasti. Ja ihmiset, jotka hakee ja miettii, niin usealla on lyhyt matka saareen ja sanovat, että se on aivan liian iso ja ei he tarvitse sitä. Mutta tietysti tuo 50 hevosvoiman kone, niin se on niinku hyötysuhteet on paras mahdollinen meidän mielestä.